Tämä on Kato Radio. Puhelimen toisessa päässä meillä on nytten kohublondi Johanna Tukiainen. Mitäs Johanna, sun kesää kuuluu? No kuuluu oikein erittäin hyvää, kiitos, että ihan loistavasti menee, että tulin tuossa pari päivää sitten just Tallinnasta ja olin Pärnuussa, niin TV5:n televisiokuvauksissa mun siskon Julian kanssa ja ihastuttiin, ei olla koskaan aikaisemmin siellä käyty, niin ihastuttiin paikkaan ja jäätiin sinne sitten vielä viikoksi pidempään viettää lomaa ja sitten tulin sieltä, on alkanut tapailemaan yhtä tukholmalaista miestä, niin tultiin sitten hänen kanssaan Tallinnaan ja jäätiin sinne pariksi päiväksi, sieltä tuli Helsinkiin. Ja okei, mahtavaa. No miten sitten Arton kanssa? Onko nyt sitten Arton kanssa välit ihan lopullisesti jäätyneet vai mitenkä mahtaa olla? No Artosta on, minähän sen avioeron hain Artosta ja ihan kyllä niin kuin sellaisista syistä, että oli tosi painavat syyt ja niin. Kyllähän tunteita ei voi niin kuin ihan tuosta vaan heittää pois, että kuitenkin on sen verran vähän aikaa siitä meidän erosta ja liitosta, että ja Arto on nyt tässä mulle päivittäin soitellut ja ollut yhteydessä ja kovasti ehdotellut ja haluaisi, että mä muuttaisin Lappiin hänen luokseen. Okei. Eli nyt hän on kuulemma niin kuin rakentamassa meillä kelohankamökkiä Ivalosta. Okei, mahtaakohan pitää paikkaansa. Joo, mutta että se onkin niin, että sitten niin. Toinen juttu, että kuinka uskottavaa tämä on. Niin että mulla esimerkiksi mun vanhemmat, niin he sanoivat, että kun luottamus on nolla, niin luottamus nyt on nolla. Että ei oikein, kun ei niin kuin voi oikein uskoa mihinkään, mitä Arto sanoo, niin mulla ei pakko tehdä tämmöinen ratkaisu, että mä alan tapailemaan muita miehiä. Ja sittenhän mä keksin semmoisen ihan oman konseptin. Siitä on itse asiassa tullut televisiokin hyvä sarja, mutta se tulee nyt silleen, että se alkaa ensin netissä itse asiassa. Niin tässä on nyt meneillään tämmöinen Johanna Tukiaiselle Sulhanen. Okei. Niin kuin, voisiko sanoa kilpailu. Vähän tämmöinen juttu meneillään, että mulla on niin kuin Ruotsista treffejä. Nyt on yksi semmoinen, mikä on niin kuin vakavammaksi nyt mennyt. Mutta sitten on ihan suomalaisia kanssa, jotka ottaa nyt aika paljon muuhun yhteyttä, että he on niin kuin hirveän kiinnostuneita mennä treffeille ja tälleen. Niin mä ajattelin, että voisi järjestää tällaisen ihan, tai itse asiassa mä oon alkanut niin kuin järjestämäänkin sitä, että etsitään Johanna Tukiaiselle nyt niin kuin tosi tarkoituksella tässä hyvää, luotettavaa, turvallista, tasapainosta ja älykästä miestä. Niin, ja hyviä ehdokkaita on nyt sitten ilmeisesti löytynyt jo. Joo, kyllä. Ne ensimmäiset tuli ulkomailta. Siinä varmaan vaikuttaa kuitenkin se, että jos sitä painolasti, että ihmiset ei tiedä niin tarkkaan, kuka mä oon. Ja sitten kun monet on luonut musta väärän käsityksen median perusteella, niin he ei niin kuin sillä tavalla tiedä sitä, niin sitten se on parempi lähteä liikkeelle siltä pohjalta. Itse asiassa nyt tämä Tukholmasta kotoisin oleva mies, joka on hyvin kansainvälinen, että hän on käynyt amerikkalaisen yliopiston ja näin edespäin, mutta että hän nyt tietää kyllä ihan tarkalleen tällä hetkellä, että kuka mä oon. Että kun hän nosteli mulle ulkomaille matkoja ja sitten lentolipusta oli kattonut mun nimeä, googlettanut sen ja löysi mut Wikipediasta joka paikasta, niin sitten katsoi, että hei hetkonen, että sä et ainakaan nyt olla ihan tavallinen tapaus, mutta se on ottanut tosi hyvin tämän. Että ihan yllättävän hyvin, että jos ajatellaan, että on korkeassa virassa oleva yritysjohtaja, niin se käyttää paljon huumoria ja muuta. Mä toivoisin suomalaisiltakin semmoisilta niin kuin ihan fiksummiltakin miehiltä, että ihan rohkeasti vaan, niin muuhun voi ottaa yhteyttä, että media on joissakin paikoissa niin kuin antanut musta tosiaan väärää käsitystä. Että mä oon semmoinen henkilö, että mun pitää tutustua kyllä henkilökohtaisesti, että niin kuin tiedetään, että millainen mä oikeasti olen. Mm. No miten sitten nämä loan heittää, että onko sulla edelleen yhtä paljon sitä loan heittoa, koska sulla oli tuossa vähän aikaa sitten sitä ihan älyttömät määrät tämmöistä aivan älytöntä loan heittoa, niin mites nyt sitten tällä hetkellä, että onko nämä, kun sähän kutsut näädiksi näitä, niin onko näädät nyt sitten on rauhoittunut? Ei ne rauhoitu, ei ne rauhoitu ikinä, että ennen kuin ne saadaan, että ne pitää periaatteen vuoksi, kun mulle sanotaan, että anna niitä olla ja älä lue niitä ja anna tälle olla, niin en mä voi antaa olla ihan sen takia, että tuohan pyörii Facebookissa hirveän törkeät niin tämmöiset herjaussätit. Niin, mun on ottanut nyt ihan poliisit, nettipoliisit, ihan siis kunnon aidot, ei mitkään feikki, ihan poliisit ottanut yhteyttä, että he on alkanut lukea niitä tekstejä ja ne on niin törkeitä ne tekstit. Nyt ihan poliisienkin mukaan, että he on sanonut, että mun pitäisi ehdottomasti nyt niin tulostaa ulos ne kirjoitukset ja chatit ja kaikki vaan ulos ja rikosilmoitus vaan. Että eihän siinä sitten kaikki rikosilmoitukset välttämättä, niistä on aina ikinä mitään hyötyä, että sinne ne jää pyöriin ja kokemuksesta tiedä, mutta
Mutta mä oon semmoinen ihminen, kuitenkin toiminnan ihminen, että ei ketään ihmistä saa kiusata. Ja mä oon itse ollut aina semmoinen, niin kuin sanotaan ihan lapsuudessa asti, tai esimerkiksi koulukiusaamista vastaan, niin mä ihmettelen sitä, että aikuiset ihmiset niin kuin menee tommoiselle tasolle, niin. Ja se kertoo vaan siitä, että heillä on itsellään paha olla. Niin, no sitähän se yleensä on niin kuin pohjimmiltaan, mutta minkäköhän toki ihmisillä on sitten tarve tähän näin? Onko se vaan sitten sitä, että niillä on niin paha olla? Vai? No ei se ihan sitä ole pelkästään, koska no kyllähän muitakin julkisuuden henkilöitä niin kuin stalkataan ja herjataan niin. Ja haukutaan, että eihän mä nyt tässä ole ainoa ollut. Niin, mutta miksiköhän ihmisillä on tarve siihen, että mitäköhän ne kokee, että se on jotenkin hienoa, että sanoo nyt pahasti tolle noin? No mä en tiedä, niin. Mä en tiedä siitä monen suomalaisilla ihmisillä voi olla, että niillä on esimerkiksi huono itsetunto ja sitten voi olla, että kokee, että mä oon aika paljon niin kuin saanut elämässä niin kuin mun haaveita tavallaan toteutettu ja niin kuin tehty just ne asiat, mitä mä oon aina halunnutkin tehdä. Ja Jenkeissä oli just tutkimus Ilta-lehdessä julkaistiin, että mitä ihminen katuu eniten kuolivuoteella, niin on tekemättömäksi jätetyt asiat. Niin kun mun ei ainakaan sellaista tarvitse katua, niin musta tuntuu, että jotkut naiset nyt enemmän mua tietysti herjaa haukuu kuin miehet, että kateus. No mun juristi sanoi, että mä sanon, se oli vain yhä ainoa sana ja se on kateus. Mutta mä sanoin, että siinä on varmaan se on suurin juttu, mutta sitten siinä on semmoista, mä en ole mikään psykologi, mutta se on varmaan jotain niin kuin oman pahan olon purkamista, että kun jotenkin jos itse on niin kuin pettynyt johonkin asioihin, mitä olisi elämässä halunnut tehdä eikä tehnyt, ja sitten joku toinen on saanutkin sen, tai sitten ajattelee, että mä vaikka olen päässyt liian helpolla jostain asiasta, elänyt liian helppoa elämää, tai nämä on vain esimerkkejä, niin semmoinen aiheuttaa niin kuin vihaa. Mutta sitä mä ihmettelen, että kun mä oon kuitenkin hirveän aito, ja tämmöinen sydämellinen ja suorasukainen ja muuten ihminen, niin sitä mä ihmettelen, että minkä ihmeen takia sitä vihaa pitää niin kuin muuhun purkaa. Että silloin kun mä en itse ollut julkisuudessa, niin mua enemmän ärsyttää itseäni sellaiset julkisuuden henkilöt, jotka esimerkiksi on kahden tekopyhiä. Että ne niin kuin sanoo toista ja puhuu toista ja sitten tekee toista. Sellaisia löytyy aika paljon. Ja sitten mua ärsyttää niin kuin ylimielisyys ihmisissä, että mä ihmettelen sitä, että minkä takia, niin kuin, no en osaa sanoa. Mä luin tuossa netissä tässä näin vähän aika sitten, että sulla ja Susanna Penttilällä on ollut ilmeisesti jotain kahakkaa tässä näin, niin mistä mahtaa olla kyse? No mä loukkaannun siitä, että mä oon Susanna Penttilän kanta-asiakas ollut viimeiset yli 10 vuotta, sanotaan 12 vuotta. Ja hänellä on hirveän kauniita vaatteita ja mä tykkään niin kuin hänen niin kuin niistä vaatteista, mitä hän siellä liikkeessä myy. Ja hän on ollut menestyvä bisnesnainen, ei siinä mitään, että siitä mä en sano yhtään mitään. Mutta mä loukkaannun siitä, että mä oon tosiaan tuonut varmaan 10 vuoden aikana, niin no en sano summaa, että paljon mä sinne rahaa on tuonut liikkeeseen, mutta on tuonut kyllä hyvin aika paljon. Koska ne vaatteet on tosi kalliita siellä. Niin. Ja nyt mun isä oli sitä vastaan, mutta se oli sille, että kun mä sairastun 3 vuotta sitten malariaa ja mä olin 3 kuukautta sairaalassa, mä olin Afrikan lomalla ja kun mä pääsin sairaalasta, niin mä olin edelleen aika voimakkaan lääkityksen varassa ja mä olin saanut jostain päähän. Mulle tulee aina joku ihme tämmönen päähänpisto, mutta se vaikutti varmaan siihenkin, että kun mä olin ollut sen sairaalassa, niin mä sain päähänpisto, että mun on pakko saada turkki. Okei. Okay. No siellä oli talvi, se oli marraskuu ja Helsingissä sato vettä ja oli ihan hirveä ankeeta. Ja sit mä näin sen sairaalasuunta siitä, pakko saada lyhyt turkki. Ja itse asiassa mä näin unta pinkistä lyhyestä turkista, okay. Mä löysin Miamista, no mutta tää liittyy asiaan. Mutta me mentiin meidän isän kanssa sitten niin Susanna Penttilän liikkeessä käymään, koska mä olin varannut sieltä jo aikaisemmin niin semmoisen, että se tilasi niin kuin Italiasta niin semmoisia niin kuin lyhyitä minkkiturkkeja. Ja siitä on ihan aitoustodistus, siis se on ihan todellakin aitoa minkkiä. Ensinnäkin se laatu oli jotenkin tosi huono, että se hajosi hirveän nopeasti. Et siis turkin pitäisi kestää hyvän turkin, sanotaan 5-8 vuoteen, mutta se kesti ehkä vuoden, se alkoi niinku hajoa ja repeilee niinku säpäleiksi niin aika nopeasti. Mutta se nyt ei ollut vielä se ongelma siinä varsinaisesti, vaan se, ensin mä suutuin siitä, että kuinka Susanna Penttilä kehtasi imitoida mua niinku julkisesti SubTVn netissä. Se imitaatio oli tosi mauton ja niin kuin loukkaava. Ja se oli niin kuin ensimmäinen, mistä mä loukkaannuin. Ja sitten toinen juttu oli se, että Penttilä kirjoitti omilla Facebook-sivuillaan, että kuinka hän vastustaa turkiksia ja turkisten käyttäjiä.
vaikka hän itse myy turkkeja. Niin, okei, okay. Aika jännä. Joo, no siinä on, niin kuin mutta siinä on yksi esimerkki, mä en nyt vaan sano Susannasta, vaan näitä löytyy muitakin aika paljon. Tällaisia näin, jotka sanoo toista ja tekee toista, ja ne tekee sitä koko ajan julkisesti. Mä oon ainakin pyrkinyt siihen, en ole itse millään tavalla täydellinen ihminen, pyrkinyt siihen, että mä oon niin kuin myöntänyt kaikki mun muokat ja virheet ja muut elämässä ja näin, mutta että kuitenkin niin tämä Susanna nyt, niin en mä sitä ala sen enempää kommentoimaan, että mieluummin mä sen henkilön kanssa niin kuin kahden kesken sitten keskustelen tästä asiasta, mutta mun isä oli kyllä niin kuin hirveän vihainen, se oli ensinnäkin alun perin sitä turkiostoa vastaan, koska se oli lyhyt turkki, ei pitkä, ja se maksoi 4500 euroa. Niin meidän isä tietää aika paljon niin kuin muodista, koska meidän äiti rakastaa upeita vaatteita ja kenkiä, niin meidän isä oli silleen, että hinnassa puolet liikaa. Niin. Mut sit mä olin silleen, että mun on jotenkin nyt niin kuin palkittava itteeni, että kun mä selvisin niin kuin 20% mahdollisuudella hengissä, että mä nyt ostan itselleni tästä nyt jonkun tämmöisen lahjan. Ei sit isä voinut siihen vastustella hirveästi, mutta sitten kävi kuitenkin näin, että se hajosi nopea ja sitten se, että ei se ollut siitä turkista kiinni, mutta ne kaikki ne muut vaatteet, että mulla on ihan tosissaan ihan hirveästi sieltä niitä asuja, niin mä jotenkin niinku, mä en ymmärtänyt sitä, mikä sen pointti oli, että minkä takia se Penttilä lähti imitoimaan mua ja sitten se oli, mä olin lukenut netistä, että se oli kommentoinut jotain, että mä en tykkää Tuksu-nimestä kauheasti, musta on pilanimi, mutta se oli jotenkin kommentoinut jossain, että Tuksu on hyvin julkisuushakuinen ihminen, niin mun mielestä sekin oli kauhean tekopyhästi sanottu, koska Penttilä itsehän on ollut aika paljonkin julkisuudessa esillä. Että nämä on niinku sellaisia asioita, mistä mä en pidä, että kun mä niinku, niin. Nämä on sellaisia periaatekysymyksiä, mutta että, ja sitten se on tietysti sellaiselta yrittäjältä, niin kuin Penttilä, jolla on oma vaateyritys, niin sehän on tyhmää lähteä oma kantaa asiakasta niin kuin haukkuu tai matkiin, niin siinähän eihän sellaista kannata tehdä. No mut mennään sitten vähän iloisempiin aiheeseen, nimittäin kesää, että miten sun kesä tästä näin nyt sitten jatkuu? Ootko menossa Ruotsiin päin vai mitä kaikkea kuuluu sun kesää, tähän loppukesään? No mä olin niin kuin alkukevään, mä oon ollut aika pitkiäkin aikoja välillä Ruotsissa, okay. Kun mulla oli tosiaan niitä deittejä siellä ja nyt mä tapasin sen miehen, jota mä oon niin kuin alkanut vakavammin tapailemaan. Mutta nyt en oo heti mennyt Ruotsiin, että nyt mulla on semmoiset suunnitelmat, että mä tykkään hirveästi nauttia niin kuin Suomen kesästä ja Suomen luonto ja kesä on niin ainutlaatuinen. Sitten olisi tarkoitus, että mä haluaisin tehdä sitten etelän matkan niin kuin jonnekin, en osaa vielä sanoa kohdetta, mutta että 8-3 viikoksi. Silloin kun mä täytin 30, niin mä juhlin Saint-Tropezissa mun synttäreitä. Olin silloin Etelä-Ranskassa 3 viikkoa ja sit tuli ihan järjettömän kallis matka. Niin okay. Nyt mä oon ottanut vähän siellä rauhallisemmin, että vietetään enemmän näitä kesämökkijuttuja Suomessa ja sitten katsotaan tuossa syksymällä, että mitä tapahtuu, mutta kyllä etelämatka on tiedossa ja sitten varmaan ennen joulua niin on kyllä menossa Tukholmaan, mutta en nyt kesällä, niin en nyt heti mene sinne, että nyt mä keskityn tähän Suomen kesämökkeilyyn. Kiitoksia paljon. Joo. Sulle oikein hyvää kesänjatkoa. Kiitos samoin. Lisätietoja Katoradiosta löydät osoitteesta katotv.kotarit.fi. Käy myös tykkäämässä Katoradiosta Facebookissa. Katoradio.